Mukavaa sunnuntai-aamua. Kello on 9 paikkeilla täällä Lissabonissa. Liikennettä kulkee vilkkaasti niin maalla, merellä kuin ilmassa. Ja tässä Tejo-joen suistossa tämmönen matkustajalautta kulkee, iso rahtilaiva. En tiedä onko ankkurissa vai liikenteessä. Ja sitten TAP eli Portugal Airin kapearunkoinen matkustajakone juuri nousi ilmoihin Lissabonin kentältä, joka sijaitsee vain 7 kilometriä näiltä kortteleilta. Piukasta laskiaista, pitkiä pellavia, iloista karnevaalia. Täällä on karnevaaliyö ollut melkoisen railakas. Paljon roskaa on erilaisilla aukioilla ja puistoista. Roskaa minne on iso globaali ongelma. Se, miten paljon muovia vaikka päätyy meriin, se on ihan käsittämättömän valtava määrä. Sää näyttäisi noudattavaa eilistä kaavaa. Oli hetken tässä pilvistä, mutta pilvisyys näyttäisi olevan hälvenemässä. Ja toi Jeesus Kristus patsas tuolla vastarannalla, sekin on huippuosaltaan päähenkilöltään tällä hetkellä tämmösen matalan pilvisyyden peitossa. Sehän on samantyyppinen kuin mikä on Riossa tämä patsas täällä Lissabonissa. Se on näköalapaikka ja sitten tämmönen San Franciscon Golden Gate-tyyppinen silta sinne johtaa punainen sävyltä. Upea on muuten iltaisin auringonlasku juuri tuonne Golden Gate ja tämän Jeesusta esittävän patsaan suuntaan, kun aurinko tunnetusti laskee länteen. Punertavat sävyt olivat teille illalla aivan mahtavat. Tosiaan karnevaalia on ilmeisesti vietetty railakkaasti ainakin jäljistä päätellen. Täällä Lissabonin keskustassa mun havaintojeni mukaan karnevaali oli vaatimattomampi, mitä se voisi olla tämän kokoisessa kaupungissa, pääkaupungissa, katolilaisessa maassa. Sesimbra-nimisessä kylässä noin 40 kilometriä täältä, siellä olisi ollut kai Portugalin suurin karnevaali sambakulkueineen. Sinne ei Google Mapsin mukaan ollut julkista liikennettä, joten pysyttelin täällä kaupungissa. Täällä kulki kulkue, jossa muutaman 10 henkilön sambaryhmä liikkuu ja sitten sen perässä lava-auton lavalla DJ soitteli konemusaa. Ehkä joitakin satoja ihmisiä keräsi ympärilleen ja sitten lopussa ohjelma jatkui ikään kuin konemusabileinä. Se konemusaa soitteleva tyyppi sitten piti bileet sinne, minne se lava-auto lopulta pysähtyi. Siinä ikään kuin koettiin tämmönen kulttuurinen tilanne, jossa tuota EDM-konemusiikki syrjäytti akustisen samba-musiikin ja kulkueen ja kulttuuriin, niin hyvin nuorekasta porukkaa siellä sitten vaellasi. Ikään kuin teknobileet, EDM-bileet avoimen taivaan alla täällä kevätkesäisessä Portugalissa sitten koettiin. Tänään on sunnuntai, laskea sunnuntai ja sitten parin päivän kuluttuahan virallisesti kristikunta laskeutuu suureen paastoon. Tehden matkaa kohti pääsiäisen iloa, mutta paaston kautta. Mutta vielä tosiaan karnevaalin laskeaisen riemu. Sitä koetaan, eletään ja juhlitaan. Ja tää sijoittuu useille kukkuloille tämä Lissabonin kaupunki. Se on iso osa tämän kaupungin maisemaa. Maurit, eli Lähi-idän väestö, tämän kaupungin aikoinaan perusti heidän perustamansa kaupungin, jossa sijoittuu yhdelle kukkulalle. Ja sitten on tämmönen brasilialaistyyppinen kaupungin, jossa siellä varmaan olisi karnevaali myöskin näkynyt sitten. Sitten ja siellä yleisemminkin tämä brasilialainen kulttuuri näkyy ihan arkipäivässä. Portugalilaisen elämään kuuluu muun muassa fado, semmoinen aika melankolinen kansanmusiikki. Ja se, mikä erottaa muuten portugalilaiset espanjalaisista, on se, että portugalilaiset ovat vähän puheisempia verrattuna espanjalaisiin. Ja ehkä me suomalaiset koemme sitten yhteen kuuluvuutta juuri tästä syystä nimenomaan portugalilaisten kanssa enemmän kuin espanjalaisten kanssa. Ja tämä tosiaan on presidenttijohtoinen tasavalta, jossa on yksikamarinen eduskunta ja presidentillä on noin karkeasti sanottuna samantyyppiset valtaoikeudet kuin Suomen presidentillä. Näin jälleen TAP Portugalin kapearunkoinen matkustajakone nousee ilmoihin sen myötä näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Päätän raportin tällä kertaa oikein iloista kevätpäivää täältä kesäaamulta tuntuvasta Lissabonista, Portugalista.